Montako kymmentä siellä on? Tosiaan juhlimme Goldwingia, mikä täyttää 40 vuotta. Me aloitettiin se tapahtuma tuolta moottoripyöränäyttely 15 messukeskuksesta ja siellä oli Japsistarojen kanssa kimppaa Suomen Goldwing-yhdistys. Ja siellähän kävi 55 000 ihmistä, niin täällä nyt on tällä hetkellä ainakin 500, että kyllä mä oon tyytyväinen ainakin ja varmaan moni muu. Mutta hoidetaan nyt ensimmäisenä pieniä puheita tähän näin. Ja ensimmäisen pitää tämmöisen niin kuin Hondasta ja vähän muustakin, niin Brand Oyn toimitusjohtaja Markku Hämäläinen. Ole hyvä, Markku. Kiitoksia ja oikein hyvää aurinkoista iltaa myös minun puolestani. Ja sydämellisesti tervetuloa tänne maailman parhaimman matkapyörän 40V syntymäpäiville. Brandilta tosiaan tulemme, mä en ole yksin täällä
paikalla, vaan meillä on tuolla Patrick Manner on meidän moottoripyöräpuolelta ja siellä on Otsi Lindgren meidän jälkimarkkinoiden puolelta ja samoin Tomi Lassila jälkimarkkinointipuolelta. Ja sitten siellä on Bike Worldilta Antti Rapo vielä, että mikäli ette tänään kaikki ehdi ajaa noita pyöriä, mitä siellä on, mä palaan kohta vähän myöhemmin, mitä pyöriä siellä on, niin niitä voi mennä sen jälkeen ajamaan tuonne Tuupakkaan. Tuupakasta ne löytyvät tämänkin jälkeen. Brantti tosiaan viettää tänä vuonna 110-vuotista juhlapäiväänsä, juhlavuottaan, 110 vuotta ja Vingille 40 vuotta. Pieni perheyhtiö lähti nyt tällä hetkellä jo 5. sukupolvessa ollaan meneillään ja Stefan Brandt lähetti itse terveiset kaikille vingiläisille ja on ulkomailla tällä hetkellä ja toivotti teille kaikille oikein hyvää, turvallista ajokelejä ja kesää. Ja mikä se on ajella maailman parhaimmalla matkapyörällä? Siellä on tällä hetkellä esitteellä, se tuli tänä aamuna kontti, joka oli lähes kuukauden, tai itse asiassa 2 konttia oli lähes kuukauden kiinni tuolla satamassa, oli paperit hävinnyt ja tänä aamuna saatiin vapautus ja sieltä on kovalla touhulla ja tohinalla haettu pyörä pois ja se löytyy täältä. Ja tuolta teltan alta löytyy 40-vuotisjuhlamalli Vingi. Ja siinä on muutamia erikoisuuksia ja hienouksia, mitä itsekin vasta huomasin tuossa äsken auringonpaisteessa. Että kattokaa niitä teippejä muun muassa vähän tarkempaa, niin että löydätte yllätyksiä niistä teipeistäkin, kullaväristä teipeistä. Siellä on toisaalta, niin sieltä löytyy myös sitten Backeria F6P:tä ja sitten on F6C, eli customipyörä. Ja nämä kaikki 3 pyörää on tänään täällä koeajattavana, eli ottaa sinne yhteyttä Patrickiin ja Patrickin kanssa tehdä laput, ei muuta kuin lähteä kokeilemaan. Ja ne, jotka ei kerkeä tänään niitä ajaa, niin vielä kerran tulkaa ajamaan niitä Tuupakkaan sen jälkeen. Pidemmittä puheitta, niin mukavaa se vanha viisaus on sanottu, että on vaikea saada ammattilaisia lavalle ja amatöörejä pois lavalta, niin mun on syytä varmaan tässä kohtaa kuitenkin luovuttava tämän amatöörin osalta ja annettava näiden ammattilaisten jatkaa. Ja toivotan teille oikein hyvää kautta ja totta kai tervetuloa Vingikaupoille. Kiitos. No niin, ja taputetaan toimarille pikkusen. Ja seuraavana päästetään irti tämä Goldwing klubin puheenjohtaja Ila Koskinen, mikä haluaa oman jutskansa kertoa teille tässä näin. Ole hyvä, Ila. Kiitoksia. Joo, tervetuloa myös Goldwing Club Finlandin puolesta kaikki juhlistamaan Goldwingin 40-vuotispäivää. Ja kelihän on mitä mainioin ja kuvastaa hyvin nimenomaan matkapyöräilyä. Tämmöisessä kelissä on itse asiassa kaikista paras matkaa tehdä. Meidän kerhohan on toiminut vuodesta 1982, eli ei vielä yllä ihan siihen Goldwingin ikään, mutta ei me kovin kauan ennen kuin mekin sitten juhlitaan niitä 40-vuotiaita. Kerhohan on nimenomaan edistämässä Goldwing-pyöräilyä, kansainvälistä matkailua, kotimaan matkailua ja meillähän tyypillisesti kerholaisilla tulee melkoisia kilometrimääriä vuodessa. Tässä on tähän mennessä jo joku ajanut yli 7000 kilometriä ja kelit nyt on ollut sitä mitä ne on ollut. Itsellä ei tullut vasta kuin 4000, että on mennyt vähän harjoittelun piikkiin tää kevät. Kerhossa on semmoinen 880 jäsentä ja noin 500 vingiä. Eli ei kyllä kaikki Suomen vingit vielä ole kerhossa, mutta kannattaa liittyä. Meillä on mahtavan paljon toimintaa. Viralliseen kalenteriin kuuluu 3 tapaamista vuosittain, kevättapaaminen, sitten kansainvälinen kesätreffi ja sitten syystapaaminen. Sen lisäksi on aktiiviset seuralaiset on perustanut omia tapaamisiaan, jotka on muodostunut pikkuhiljaa virallisiksi, tämmöisiä telttatreffejä. Sitten on pikkujoulua ja kaikkea muuta toimintaa koitetaan järjestää myös ajokauden ulkopuolella. Goldwing Club Finland kuuluu osana Goldwing European Federationiin, johon sitten taas kuuluu käytännössä kaikki EU-maat, pois lukien Romania muistaakseni, ja sitten muutama semmonenkin maa, mitkä ei välttämättä EU-hun kuulu, niin on siinä jäsenenä. Eli meillä on sitten koko ajokauden aikana, alkaen 2 viikkoa sitten, niin joka viikonloppu jossain päin Eurooppaa on
Goldwing kokoontumisiin, mihin tulee tyypillisesti 300-700 Goldwingia ja toki myös muutakin pyöriä. Emme karsasta yhtään mitään muuta merkkiä. Meillä on kerhossakin muutamia, joilla on joku muu pyörä kuin Wingi. Ei tässä oikeastaan sen kummempaa. Onneksi olkoon Wingille. Kiitos Japsistaroille tilaisuuden vahvasta järjestelystä. Ja kuten sanottua, hyvä puhe on lyhyt puhe, eli päätän tähän. Kiitoksia. No niin, ja klap. Ja sitten tässä välissä otetaan tuolta tuo nuori pari, mikä nyt juttelee vähän puhelimeen ynnä muualle, että tervetuloa Seija ja Jari tänne stakelle, eli lavalle. Ei nyt kannata vaatimaton olla. Ei tätä paikkaa olisi varmaan ilman Seijaa ja Jaria meille suotu. Ja tässä seuraavana on ekana, ennen kuin seremoniat mestari Tapsa tuolla takana huitelee, niin Jari haluaa pienen motoristitervehdyksen haltijatilan puolesta plus siihen liittyvät asiat kertoo teille. Ole hyvä, Jari. Kiitos. Okei, mun nimi on Jari, niin kuin mä tuossa esittelijä. Tilan edustajana haluan toivottaa teidät tänne tervetulleeksi ja kesä saa suosia meiltä. Ja hienoa nähdä, kuinka paljon teitä on täällä ja nimenomaan motoristihenkistä väkeä, mutta tilalla on myöskin sitten käy paljon muitakin lapsiperheitä, kouluja, päiväkoteja, YM. Ja se tarkoittaa myös sitä, että täällä tilan puolella niin on sitten tämmöinen päivä tai joku muu päivä, niin me ollaan tuommoisessa maaseutumaisemassa ja tuommoisessa maisematiellä. Ja mä haluan tuommoisen varoituksen sanan sanoa tuosta tiellä liikkumisesta ja siellä käyttäytymisestä. Mä haluan, että se kaikki täällä toimii. Uskon, että motoristit ymmärtää ton kilven, mikä tuolla lukee, että 30. Tuolla voi tulla iso raptori vastaan äkeen kanssa. Se on aika tömähdys, jos siihen vetää vähän lujempaa. Mutta se on niin lähinnä mun sanoma, että pystytään kaikki liikkuu täällä sulassa sovussa niin kuin pyöräilijät, kävelijät, motoristit, kaikki. Ja yleensä kun tilalle tullaan, niin tullaan aika rauhallisesti, mutta kun täältä lähdetään, niin joku saattaa sitä kahvaa kääntää. Ja mä en halua semmoista tapahtuvan, että käy niin, että tulee turhia onnettomuuksia, tulee sanomisia, vaan kaikki homma jatkuu hienosti niin kuin tähänkin asti on mennyt. Ennen täällä oli 30 hevosta ja nyt on vähän enemmän hevosia tuossa pihassa ja silti homma on toiminut. Et mä kiitän teitä kaikkia ja toivon, että kesä jatkuu ajomerkeissä tosi hyvin ja nähdään vielä taas seuraavana ja seuraavanakin keskiviikkona. Kiitos. No en mä Seija sua pyydä puhumaan, se on sen verran ujo liikka, mutta tässä tää Tapsa haluaa varmaan sanoa, kun sillä on tommonen puska, että mistä on kysymys. Kysymys on, kiitos Seija tästä talvesta, että saatiin olla täällä. Kiitos Jari, meillä oli oikein mukavaa ja toivotaan, että ollaan ensi talvi täällä myöskin. Kiitos myös Japsistarojen puolesta ja tässä meidän Mika puheenjohtaja antaa myös Jarille tämmöisen Bemarin-kupin, eikä me varmaan kuppin. No Seija varmaan aamulla tarjoaa sulle kahvit siihen. Ja vielä siellä on toinenkin, ei unohdeta Seijaa, niin että pysyy tila ajassa, niin annetaan sille kello. Ja mä annan tuolle Mikalle myös pienen puheenvuoron, että ole hyvä Mika. Joo, olen Korhosen Mika ja Japsistarojen puheenjohtaja ja haluan kiittää teitä kaikkia, että olette tulleet tänne paikalle ja ainahan tapahtuma vaatii järjestelijöitä ja nyt se tässä tapauksessa niin oli Japsistarojen osuudella, ei siitä sen enempää, mutta jos kiinnostaa japanilaiset moottoripyörät ja niiden kanssa räpläily ja romu todella käyminen ja sun muuten, niin tuossa ton navetan luona on Staraluutio, niin siinä nyt mä oon pitänyt sitä pöytää pystyssä tänään, että tulkaa siinä käymään ja saa vetää hihasta muutenkin sitten, että on tämmönen moottoripää, on yli 40 vuotta tässä näin, mutta sitten nämä kaksipyöräiset on aina kiinnostanut, niin sen tiimoilta tässä ollaan. Ja pitemmittä puhetta, ei muuta kuin ajokausi on julistettu avatuksi. Vellikään.
No niin, tuosta on semmoinen niin kutsuttu aasisilta, mutta ei ole kovin kiva aasisilta, koska 42 vuotta sitten päivälle tapahtui jotain tuossa seinästä. Näettekin tuon Yamaha-logo ja sen alapuolella lukee Jarno Saarinen Flying Finn. Niin se tapahtui tosiaan 25. Monzan osakilpailus. Renzo Pasolini ja Jarno Saarinen tapaturma ja siellä molemmat menehtyivät. Ja nyt täällä on tietysti pullinaa ja prätkää ajaa ja kaikkea, mutta sen verran meillä kyllä on starojen staraa numero 1, eli Jarno Saarasta kohtaan niin sympatia, niin yritetään nyt pitää tuommoinen ainakin mielessä niin se minuutin hiljaisuus ja muistellaan menneitä. Aika alkaa nyt. Kiitos. Ja Saarisen Jarin kanssa tänään juttelin, niin siellä Paronin pojat Turussa niin on 5 aikaa ollut Jarno haudalla ja pitänyt siellä oman seremoniansa ja pyysi tänne välittämään terkut Turun suunnalta, että Jarno elää meidän mielessä. Mutta ei tässä enempää hämmennellä, että koettakaa ottaa kahvia, munkkia ja